Pääluottamusmiehen homma voi olla yksinäistä puuhaa. Ei ehdi kenenkään kanssa jutella, puhumattakaan uusien jäsenten hommaamisesta. Työnantajan kanssa kyllä saa istua sopimassa milloin mistäkin, ei taida työntekijät edes ymmärtää kuinka paljon sitä hommaa on. Joku käy aina välillä kysymässä Tessistä jotain, liitto ei näy eikä kuulu työpaikalle. Marraskuussa 1923 liiton palveluksessa aloitti taitava puhuja ja agitaattori, järjestäjä Vihtori Järvinen. Järvinen vieraili enimmäkseen paikkakunnilla, joilla ammattiyhdistystoiminta oli lamassa ja piti saada käynnistettyä. Matkallaan Viipurissa Järvisen kerrotaan todenneen, ettei siellä työpaikkajärjestöjä ollut olemassa, kun kukaan ei ottanut järjestämisvastuuta työnantajien toimien pelossa. Vuonna 1931 Järviselle kertyi kokonaiset 243 matkapäivää ja saman verran neuvottelukokouksia sekä puheita. Asialleen omistautunut Järvinen loi työntekijöille toivoa ja mielikuvan paremmasta työelämästä. Avain siihen oli ammatillinen järjestäytyminen ja yhdessä toimiminen. Nykyiset työehdot on saatu aikaan kovalla väännöllä. Samaa vaatii niiden säilyttäminen. Järjestäytyminen tarkoittaa sitä, että pystymme kohtaamaan työnantajan tasavertaisina. Ammattiliiton ja edunvalvonnan tulevaisuus ratkaistaan työpaikoilla. Järjestäjä Järvisen perintöä noudattaen Teollisuusliiton toiminnan painopiste on järjestäytymisen edistämisessä. Järjestämistoiminnan avulla on löydetty uusia toimintamalleja ja saatu konkreettisia muutoksia aikaan, yksi ihminen ja yksi työpaikka kerrallaan. Olemme oppineet tekemällä ja kovalla työllä. Pikavoittoja tässä touhussa ei ole. Loppujen lopuksi järjestämisessä on kuitenkin kyse ihmisten välisestä vuorovaikutuksesta. Pääluottamusmiehen työ on edustamiensa työntekijöiden parissa, keskustellen ja kuunnellen, yhdessä asioita tehden ja eteenpäin vieden. Ratkaisu on työpaikan omassa porukassa, jonka pitää ottaa omat asiat omiin käsiinsä. Kun työntekijät saavat mahdollisuuden osallistua, työpaikalla edunvalvontaa tehdään yhteisvoimin ja toimin. Pääluottamusmiehellä on porukan tuki takana joka tilanteessa, myös neuvottelupöydässä. Me olemme liitto.